sellainen käyntiin. Ja tätä vetää 2 humanistisen ammattikorkeakoulun opiskelijaa. Ja puhelimessa Alu Ojantalo, oikein hyvää päivää. Päivää. Teillä tosiaan 9 oli tänään ensimmäisen kerran tuo perhekerho siellä. Miten se meni? Hyvin meni. 3 perhettä saapui paikalle ja oli 3-5-vuotiaita lapsia. Sitten oli sellainen yksi pienempikin mukana, kun oli aivan valloittava tapaus. Ja ihan hyvin tutustuttiin kaikki. Kun oli sen verran vähän porukkaa, niin sen sai oman jännityksenkin laukastua hyvin, kun sai kaikkien kanssa jutella. Ja kaikki meni ihan hyvin. Ei ole kuitenkaan tarkoitus, että tämä jää nyt tähän yhteen kertaan, vaan kuinka paljon näitä tällaisia perhekerhotapaamisia vielä tulee? No 10 viikkoa nyt seuraavat ainakin tulee. Se olisi tarkoitus saada se jatkuu niin ihan toukokuun loppuun. Et sitten kun noi kouluikäiset jää kesälomalle, niin sitten leikki piettäisi kesälomaa. Ja sitten jos tähän tulee nyt paljon väkiä käymään, niin sitten yritetään, että jos joku muu opiskelet sitten ensi syksynä jatkaa sitä toimintaa, jos tuntuu, että on tarvetta ja halutaan jatkaa. Eli tämä kuuluu teidän opintoihin osana tällainen projekti, eikö? Kyllä. Eli meidän pitää suunnitella projekti, toteuttaa se ja sitten loppuraportti ja arviointi. Ja ollaan nyt haluttu me Hennan kanssa ottaa tämä sen takia, että halutaan tutustua perhetyöhön enemmän ja kiinnostaa. Ja ollaan molemmat oltu aikaisemminkin lasten kanssa tekemisissä, niin jotenkin tuntuu omalta jutulta. Kuinka paljon sinne vielä sitten mahtuisi? Sanoit tuossa alussa, että siellä 3 perhettä nyt sitten tänään oli, mutta saattaisi varmaan vähän useampikin mahtua. Ehdottomasti ihan kaikki, jotka vähän pääsee tulemaan, niin on mun mielestä tervetulleita, että jos tilat jää liian pieneksi, sitten tehdään suurempi tila meille. Mun mielestä se ei kuulu olla ongelma, että kaikki vain mukaan. No nyt on sitten loistava tilaisuus vähän mainostaa, eli missä, milloin ja kenelle tämä on sitten tarkoitettu? Joka torstai 9:30 Messin tiloissa tuossa Kivirannan alakoulun rakennuksessa oleva tila, missä toimii myös iltapäiväkerho. Ja 3-5-vuotiaille lapsille ja heidän vanhemmilleen ja toki pienemmät lapset saa tulla mukaan. Ja jos ei vanhemmat pääse jostain syystä, niin voi tulla lapset vaikka isovanhempien kanssa paikalle. Tai muun aikuisen kanssa. Ehdottomasti. Tässä meille olette lähettänyt tällaisen viestin, jossa kertoo, että täällä halutaan edistää perheiden yhteisöllisyyttä ja vuorovaikutusta. Se varmasti aika hyvin tämä tavoite siellä toteutuu, kun lasten kanssa ollaan tekemisissä. Joo, kyllä. Itse asiassa kaikki nämä 3 perhettä ei tunteneet keskenään, että aika hyvin mielestäni lähti se tavoite käyntiin, että tuli heti tuttu tai periaatteessa uusia kasvoja toisillensa. Niin uskon, että se siinä muotoutui. Ja lapset varsinkin ne leikkii toisensa kanssa niin nopeasti, että mä uskon, että ne aina tutustuu paljon nopeampaa kuin aikuiset. Melkein voitaisiin ottaa oppia vähän siitä, mistä aikuisetkin Niin hieno, että ei tarvitse aina olla niin jännittää muuta, kun ollaan vaan rennosti ja mennään. Ja kysyä, että saanko mä leikkiä sun jo pallon kanssa vaikka. Niin, ihan totta. Mitäs teillä on sitten ohjelmaa luvassa teillä aina torstaisin? Ulkoiluleikkiä ja metsään olisi tarkoitus mennä sitten näin vähän keväämällä, kun ei ole enää 20 asteen pakkasia ja askartelua ja palloleikkiä ja satujumppaa. Jonkunlaista musiikkipäivää ollaan suunniteltu, mutta vielä ei ole ihan varma, että saadaanko sitten nämä musiikki, millaisia niin soittimia saataisiin sitten siihen ja mistä saataisiin tarvikkeet. Ja jonkunlaisia taas muuta laululeikkejä ja kaikkea mukavaa. Kaikkea mukavaa on suunniteltu. Niitä on niin paljon vielä ideoita. Kaikki on ihan kirjoitettu vielä ylös. Ne ei oikein saa sanoa, kun tuntuu, että jos puhuu, niin se puhuu vähän liikaakin. No mutta tuo kuulostaa kyllä aika houkuttelevalta, että jos varsinkin vanhemmilla joskus ideat loppuu itseltä, niin teiltä niitä löytyy sitten lisää. Tai ei muuta kuin sinne kerhoon. Hei, tarviiko muuten mitenkään ilmoittautua vai voiko vaan ihan ilmestyä paikalle? Ihan ilmestyä paikalle. 9 aloittaa nyt ihan mielellään, jos siihen pääsette, että niin myöhemmin tulisi kesken kaiken, mutta voi sitten myöhemminkin tulla se ihan heti 9 pääse, mutta kaikille tervetulleita eikä olla otettu mitenkään ylös, ketä käy. Että voi tulla kerran tai useammin tai tulla nyt ja 5 viikon päästä uudestaan, että ei ole mitenkään silloin kun passaa. Ja tämä ei varmaan sitten kauheasti maksanutkaan. Ei, ihan ilmasta
halpa. On erittäin halpa. Ei jää kukaan pois sen takia, että pitäisi maksaa joku maksu. Ja sitten taas kun ei tarvitse sitoutuakaan, niin turhaan pitää ottaa maksua toiselta, jos se tulee kerran vaan käymään vaikka. Mielestä se on ihan turhaa. Kerta kaikki se hienoa. Anu Ojatalo, kiitoksia tästä juttutuokiosta ja minä toivotan teille perhekerhoon oikein mukavia aamunhetkiä aina torstaisin. Ja toivotan, että tulee lisää väkeä. Kiitoksia paljon ja kiitos teille, että saatiin tehdä tämä haastattelu. Ilo oli meidän puolella. Kiitos. Okay. Hei hei. Hei.